Senior-konsultti Pertti Olamaa. Tieturi on tunnettu IT-kouluttajana, mutta olette nyt mukana projektipäivillä. Joo, kyllä ollaan ja ollaan oltu siellä aika monta vuotta itse asiassa. Ja me ollaan oltu hyvin tyytyväisiä projektipäiviin yleensä sen tilaisuuden antiin ja sisältöön. Tänä vuonna meillä on vähän erilainen sessio kuin viime vuonna. Viime vuosina on ollut meillä peli- ja ohjelmisto maailman erilaiset projektit aiheena. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Minkälaisia puheenvuoroja siellä on? Meillä on 3 hyvää esitystä. Ensimmäinen käsittelee tätä ketteryyden ja projektikehyksen perinteistä yhteensovittamisongelmaa, jos semmoista on. Eli miten hallitaan tätä dilemmaa tiukkojen deadlineien ja tuotteen jatkuvan parantamisen kehittämisen välillä. Ja toisessa esityksessä käsitellään tätä arvon tuottamisen hallintaa ohjelmistoprojekteissa. Peli- ja ohjelmistomaailma on sellainen maailma, jossa joudutaan miettimään hyvin tarkasti just tästä arvon tuottamisen näkökulmasta, kuinka tätä ketteryyttä sovelletaan. 3. esitys käsittelee sitten tilaa toimittajasuhteen hallintaa ja vuorovaikutusta ketterässä ympäristössä, eli ohjelmisto, pelimaailmassa ja vastaavassa ympäristössä. Mutta eikö ketterällä puolella vieroksuta projektikulttuuria ja projekteja? Joo, se on valitettavan väärinkäsitys. Johtuu näistä oppiriidoista vähän, mitä liittyy tämmöiseen puhdasoppiseen ketteryyteen. Ja jos meillä on hyvä projektikulttuuri, niin tässä asiassa ei ole mitään ristiriitaa. Me voidaan hyvässä projektikulttuurissa hallita mainiosti myös projekteja, ohjelmia, hankkeita, jotka sisältää näitä ketteriä elementtejä, kuten peli- ja ohjelmistomaailmassa usein. Eli projektikulttuuri ja ketteryys sopivat siis yhteen? Sopii, mutta meidän täytyy satsata siihen projektikulttuurin kehittämiseen, että se on riittävän hyvällä tasolla. Esimerkiksi tämmöinen ketterä toimintatapa vaatii salkunhallinnolta aika paljon. Meidän pitää pystyä parempaan projektien priorisointiin kuin perinteisessä projektimaailmassa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Pitää varmaan tulla kuuntelemaan teidän puheenvuoroja. Joo, tervetuloa. Toivottavasti mahdollisimman moni tulee paikalle tapaamaan meidän asiantuntijoita ja kuuntelemaan näitä ketteryyteen ja projektikehykseen liitetyistä mahdollisista ristiriidoista ja etsimään ratkaisuja. Näin. Tervetuloa. Kiitos.